aina. Sellaistakin, että sitten jos jollakin on niin... Raikasta savi. Viikon päästä vasta vaan. Planeetukkoja vahvat. Negatiivikuvan. Joo, mä oon katsomaan, että mä en ihmisen rungoa tähän. Vaan, Yritätkö sitä sammakkoa? Jarkko on Kajaani ihmisiä. Esittäytyä. Täällä on myös hyppys. I hadn't planned
I'm finding you quite entertaining. I like your band and I like your song. I like the way you and me play. I like playing along. Whoa. What can I do for you? Tessa on jättänyt mut tänne. Minä en halua kävellä. Tessa on nyt jo äitihahmo. Tessa on siis olemme. Täällä on toi Kovisli. Tästä nyt läpi. Onko toi nyt toi meren lahti tai toi? Niin se on ihan kaislikko. Ei ole mitään rantaa, se on pelkkää kaislikko. Tähän saumaa vielä uimaan. Ei mitään. Pitää mennä tonne Monttuun varmaan uimaan. Se on uimalla. Kaikki sannat. Tuossahan on nyt. Ja tää lahti. Tässä on se luontokeskus, niin se on täällä. Thank you.